Rousku vastaa. Oletteko te siellä alhaalla? No tän olemas ei pääse. Sä et oo töissä tuntevinas mua. Miten niin? Sanohan mä huomenta ja kiitos. Sitä mä en kestä, että mun pitäis vielä rahoittaa jonkun kusipää varastelut. Perkele! Se loppuu nyt! Saatana! Mä tarviin pari rullaa mattoa. Älä jumalauta. Etkä se mun nimeni siellä neuvolassa sanonut? Tietenkin sanoin. Mä annoin nimen ja osoitteen. Mä sanoin, että me asutaan vielä erilleen, mutta muutetaan ihan pian yhteen. Aiotteko te mennä naimisiin? En mä tiedä. Ei meinat. Vaikka mä vaan myyn maalia, niin oonpä silti ihminen. Saatana kiristäjä. Saatana varas. Jos ravistaa katon päätä tälle nopeasti, näyttää sieltä niinku urkki pysähtys paikalle. Mulla menee päivä pilalle, kun mä käyn tässä varastossa. Kuule, niin mullakin.